pari vinkkiä siihen, miten EDF:n kirjaudutaan. Helpointa se on, jos saa paneeliin kutsun, jolloin mennään suoraan kirjan linkistä paneeliin. Huono puoli on se, että vain kutsusta pääsee mukaan. Omissa käsissä on kuitenkin se, että vierailuja voi tehdä haluamanaan hetkenä, mutta se edellyttää, että kaivaa oman salasanansa esiin, tai itse asiassa määrittelee sen. Mennään sitä varten EDF York-logon kautta koko ohjelmiston etusivulle. Kirjaudutaan ulos, jotta päästään tähän salasanan hakutoimintoon. Klikataan uusi kirjautumisyritys ja siellä pyydetään reittiä salasanan määritykseen. Mä lupaan, että kohta sen pitäisi löytyä sähköpostilaatikosta. Ja siellähän se onkin salasanan palautus. Siellä on linkki, jossa päivitetään salasana. Se pitää kirjoittaa kahteen kertaan, tavallista on. Näin se on määritellyt. Tallennetaan se myöskin tuonne selaimen muistiin. Ja nyt ollaan sisällä. Ja päästään samaan paneeliin omilla evästyksillä. Oikealla puolella on avoimet paneelit, joihin kantavakin kuuluu. Toinen vinkki on yhtä tärkeä kuin tämä salasanan tunnistaminen. Kirjaudutaan sitä varten ulos uudestaan ja taas mennään kirjautumiseen. Siellä on nyt omat tiedot ja oikealla puolella on tilien yhdistämismahdollisuus sekä Googlen tunnuksiin että Facebookin tunnuksiin. Googlen tunnukset on suositeltavia sen takia, että se onnistuu. Tästä eteenpäin pääsee Googlen tunnuksilla yhtä lailla paneelin sisään. Ja on syytä huomata, että tämä mahdollistaa myöskin sitten uusien omien paneelien luonne, jossa automaattisesti on sitten manageri, eli hallinnoijan asemassa.